voisin vaihtaa nopea. Vähän hienompaa. Okei, no mulla on aika tässä skinny taas toi sama vieläkin. Mä käytän vaan yhtä skinnyä. Mä en oo aika pitkän kodista. Oikeastaan. Mä lähden kodista aika riskille. Koska mä oon kuolleen, etkä tule enää mun kotiin ikinä takas. Ehkä mä nyt vähän kotiin nukkuu, koska nyt on aika pimeä ja mun hävii mun kaikki vaatteita. No mä sitä en halua. Ja mun kotista ei vielä aika pitkä ja on ilta. Onko sulla nyt ilta? Mikä skini mulla on? Ai, mulla ei oo ruokaa enää. Juostaan. Taika! Kato, tää on taikaa! Mä haitin täältä, kato, taikaa! Tiedätkö mikä skini mulla on? Ei. Mä en voi tiedä, koska mä en nähnyt vielä mun maailmassa sinua. Mitä? Paitsi mä en nähnyt vielä tässä mopissa sinua. No mut veikkaa mikä skini mulla on. Poika, joka... No joo, mulla on poika, mut mikä tyyppi? En mä voi tietää. Sitä voi erilaiseksi laittaa. Paitsi, mä voin nyt kuolla. Mulla on niinku toi... Heijälpäin. Mä oon kotona. Mä seikään. Mulla on heijälpäin. No niin, nukkumaan. Mulle tauttu lautaa. Ja kävellään. Palko. Lopetetaan vaan nyt. No mä melkein teen bunkkin. Mä otan vähän vielä juttuja ja mä voin olla valmis. Yes! Kova. Mitä? Haluatko tänään sit jatkaa vielä, jos mä voin? No ehkä. Okei, mä menen ehkä bunkkeriin. No me päästään synkkaan näyttämään loppuun. Ja mullekin kohta pitää lopettaa jo. Okei. No. Ehkä me tässä nyt lopetetaan Anssi täällä mukaan, joo. No, muistakaa tilata meidän kanavat. Antonin kanavan Pia Lindgren ja mun Maus Dietmän nytte. No, me ehkä lopetetaan. Muistakaa tilata meidän kanavat ja laittaa laikkeja. No, kaikille heippa heippa! Mä haluan syödä nytten.